lähtee maalle juhannuksen viettoon. Keskiyön aurinko kilpailee Montreuxn kultaisen ruusun festivaaleilla ensi toukokuussa. Thank you.
Pesu. Thank you.
Kauniit kehykset sanovat ei paksuille linsseille. Sirot kehykset sanovat ei painaville linsseille. Laatukehykset sanovat kyllä Rodenstock kevyt linsseille. Pitävät niistä ja näyttävät hyviltä. Rodenstock, kysy optikoltasi. Tässä on lähin pankkisi. Soittamalla suora linjalle hoidat nopeimmin kaikki pankkiasiasi. Valitset itse mistä ja milloin soitat. Suora linja palvelee sinua kellon ympäri. Suora linja on mukavampi tapa. Soita 9800-2580, niin kuulet lisää. Suora linjalla on nyt hyvätuottoisia talletuksia. Pyydä tarjous. I like the Sprite in you. Wonderly, I like the Sprite. I am heavy D and I'm very particular. Elvis may try, but Sprite is pickier. Lyman has the twist of unexpectedness. The one you can't resist, number one on my list. There's a lot of wannabes running around town. Some say they're up when they ain't even down. Remember, I am heavy D and the boys are my crew. And we like Sprite in you. I like the Sprite in you.
Villa Mairea. Minun kesähuvilani. Mairea. Thank you.